Hyvää lauantai-iltaa. Suomen koripallomaajoukkue päätti urakkaansa MM-kisoissa kaatamalla Venezuelan selkein lukemin 90-75, mikä varmisti susijengille myös pääsyn ensi kesän olympiakarsintoihin. Turnaus siis päättyi iloisissa tunnelmissa, vaikka alkuperäisestä tavoitteesta jäätiinkin kauas. Susijengi lähti MM-kisoihin tavoittelemaan ei pelkästään jatkopaikkaa, vaan peräti pääsyä puolivälieriin. Se haave meni murskaksi karulla tavalla, mutta sijoituspeleissä Suomi onnistui pesemään kasvojaan. Tänään ryhdikäs esitys ja Lauri Markkasen 32 pistettä vievät joukkueen karsimaan pääsystä Pariisin olympialaisiin. Tuntuuhan se hyvältä, että kyllä se oli ihan minimitavoite tälle reissulle meille, että sitä lähdettiin. Totta kai me yritettiin lähteä haastamaan Australiaa ja Saksaa ja toivottiin ja unelmoitiin, että päästään jatkoon. Että sinänsä pettymys, mutta pitää olla kyllä tyytyväinen, että ei noissakaan karkeloissa ihan joka päivä pääse pelaamaan. Kyllä mulla oli ajatukset heti alkuun, että me ollaan 8 parhaan joukossa, mikä oli hemmetin kova tavoite. Mutta totta kai pettynyt. Ja en todellakaan anna edes hyvää niin kuin arvosanaa tästä meidän, mutta siis nuori ryhmä, tämä kasvattaa meitä yhdessä enemmän ja pitää ottaa nämä opit mukaan tästä, mutta ei tietenkään voi olla tyytyväinen koko turnauksen. Susijengin pelit MM-kisoissa ovat ohi, joten on aika kysyä, Lassi Tuovi, miten paketoisit turnauksen Suomen osalta? No se oli tietysti mielenkiintoinen turnaus ja matka täällä, että kova alkulohko, jossa tuli sitten tietysti vaikeita matseja eikä onnistuttu voittaa, mutta nousujohtainen turnaus ja varmaan se, että tässä kuitenkin pelaajat ja joukkue, varmaan valmennuskin kasvuturnauksen edetessä ja näitä asioita me päästään sitten vasta niin kuin näkemään, mitä ne poikii tulevaisuudessa. Nyt 6 viikkoa yhdessä olleet pelaajat lähtevät omille teilleen, pääosin hyvillä mielin. Sasuakin ihan tarpeeksi katseltu kesäaikana, että pääsee jenkkeihinkin pelaamaan. No, otetaan videopuheluita sitten. Sasu Salin, ootko kyllästynyt Lauri Markkasen naamaan tässä turnauksessa? En missään nimessä, että kyllä siis monet miljoonat ihmiset on kateellisia, siis mitä mä saan nähdä, että ei se ole pelkästään naama, että on ihan tyytyväinen oma elämäni tällä hetkellä. Ja lisämateriaalia Susijengin voitojuhlista vielä osoitteessa mtvuutiset.fi/urheilu. Tätä et nähnyt TV:ssä, etkä välttämättä olisi halunnutkaan.